Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden Tanden FIFA 22 videon pariin. Mä oon saanut paljon elämäni aikana, varsinkin tässä FIFA 22 pelin aikana, palautetta mun tiimeistä. Ja et niissä ei ole mitään järkeä, että miksi me pelutaan tollasia pelaajia ja tällaisia pelaajia. Tänään on ehkä se mun tämänhetkinen paras tiimi, jonka mä teille nyt aion näyttää. Eli täällä FIFAn parissa tosiaan ollaan. Ja mitäs meillä tänään on luvassa? Me pelataan yksi Divisions Rivals-matsi ja me pelataan se mun uudella tiimillä. Ja tässä uudessa tiimissä on paljon pelaajia, joita mä en ole vielä kertaakaan testannut. Ja sen uuden tiimin näette tässä. Elikkä ihan ekana mä vähän nyt selostan, että mitä mä oikein tuun tällä tiimillä niin kuin tekemään, koska se ei ole niin simppeliä. Eli tää on ensimmäinen tiimi varmaan yli puoleen vuoteen, missä mulla ei ole Kylian Mbappea kärjessä. Se on edelleen vaihtopenkillä ja Mbappe kyllä, se on mun kaikkien aikojen paras pelaaja tähän mennessä. 414 peliä, 431 maalia ja 211 syöttöä. Siis käsittämättömän hyvät statsithan Mbappella on, mutta tänään kärjessä aloittaa Irving Lozanon Shapeshifters-kortti, tai Irving Lozanon. Nolla peliä tosiaan tällä pelattuna, statsit on huikeet, 99 pace, 94 shooting, 89 passing, 96 dribbling, 52 defending ja 80 physical. Me voitais laittaa oikeastaan tälle joku chemistry style. Mä en tiedä mikä olisi hyvä, mä veikkaan, että mä nyt en osaa tätä hommaa pelata ehkä oikein, koska mä oon huono chemistry styleissa. Mut pacea mä en ehkä lähtis hirveesti lisää. Me laitetaan finisher tälle, eli shootingia ja triplingia lisää. Sitäkin kyllä edelleen aika paljon Lozanolla on. Sitten vasempana laita hyökkäjänä meillä on Insignien End of an Era-kortti. Ja tällekin me voitais joku chemistry style laittaa. Tälle me voitais laittaa, vaikka olisiko Haakissa mitään järkeä, eli Hawk löytyykö, joo, tosta. Laitan Hawk pacea, shootingia ja physicalia. Sitten oikealta laidalta meiltä löytyy Felipe Andersonin shapeshifters-kortti. Ja laitetaan tälle nyt tosta finisherin toi chemistry style. Ja nyt te voitte ihan rauhassa siellä kommenteissa haukkua, mitä ei mene chemistry styleja mä laitan. Ja Snipuks voi kans reagoida tähän videoon, jos haluaa, koska niitäkin reaktiovideot, niitä on hauska katsoa. Mut myös tälläkin nolla peliä pelattuna, Insignialla taisi muutama peli olla, kyllä 13 peliä, vain yksi maali, mut mä oon silti tykännyt siitä. Keskentällä Tonali, Hagi lähtee vaihtoon, sitä emme tule peluttamaan. Bernardo Silva, kortti, josta tykkään todella paljon, siis tosi hyvä kortti. Kyle Walker lähtee myös heti alussa vaihtoon. Toppareina meillä on Laporten Tots-kortti ja Chiellinin End of an Era-kortti. Ja tää on kyllä kans aivan huikea pelaaja. Ja vasempana laitapakkina meillä on Theo Hernandezin Kultarare-kortti. Kyllä, aivan oikein. Ja maalissa totta kai Team of the Year Gianluigi Donnarumma. Ja sen olette varmastikin tottuneet jo maalissa mulla näkemään. Vaihtopenkiltä Goretzkaa, Verrattia, Iskoa, Arnautovicia, Mbappe, Davisia ja Dimariaa, joten sieltäkin löytyy ihan ok settiä, jos me halutaan jotain. Isko tulee varmaan Hagin tilalle heti alussa, ja Davis tulee sitten Kyle Walkerin tilalle. Tosta haetaan vastustajaa, ja siitä on nyt pitkä aika, kun mä oon viimeksi pelannut yhtäkään FIFA-matsia. Siis tosiaan, mä en nyt tiedä, koska tää video tulee. Tää video voi tulla nyt niinku vasta pitkän ajan päästä, kun mä siis kuvaan tätä heinäkuun alussa, ja mulla on ollut pitkä tauko. Tässä on ollut muistaakseni ehkä viikko tai kaksi, kun mä en oo saanut yhtäkään Divisions Rivals-matsiakaan pelattua. Ja sitten jotkut teistä vielä pyytää, että mä pelaisin noita Food Champions-matsia, niin kiire tulee, jos mä haluaisin kaiken ehtiä tekemään. Joten nyt sitten mua oikein vähän jännittää, että miten tää tämänpäiväinen matsi oikein mahtaa mennä. Mut kohtahan me se nähdään. No niin, tässä näemme ensimmäisen, tai siis ainoan vastustajan squadia, onpa outo. Normirolle, Nolle Mbappe, Normi Mbappe, Normi Salah, Kante, Ramosia, Kimpembe, Tio Hernandezia, Inform, Son, Tots, Bruno Fernandes, Trent Alexander, Arnoldin joku record break, ei kun toi rule breakers kortti.
Mikä toi tiimi oli? Jotenkin läppä. Mä en tiedä, meidän on pakko tää voittaa, koska toi ei mikään älytön tiimi ollut, pakko sanoa. Isko nyt tohon Camin paikalle, sit Alfonso Davies korvaa Walkerin, ja sitten me vaihdetaan vielä Alfonso Davies tänne vasemmalle, ja Theo Hernandez pysyy täällä oikealla. No ei ollut kyllä, siis mä en oo tollasta tiimi, no äsken mä selitin, että mä en oo pitkään aikaan pelannutkaan, mutta en ois kyllä uskonut, että noin ns. Köyhä tiimi tulee vastaan. Mutta sieltä se nyt vaan normiaan pappella tulee. Nyt täytyy hyvää. Nyt täytyy... Mitä? Mitä mä teen? Okei, tässä sen huomaa. Mä en oo pelannut pitkään aikaan. Palloa pois. Palloa pois mua oikein niinku... Nyt pitää ottaa ihan rauhallisesti, koska ei me nyt voida näin hätiköidysti aloittaa tätä. Nyt rakennetaan rauhassa tosta. Lozano. No, se oli huono syöttö. Vähän selvästi alkukankeus varmaan tulee tähän ensimmäiseen puoliaikaan vaikuttamaan, mutta toivotaan, että sitten se siitä rauhoittuisi. Mua vähän silleen pelottaa, jännittää ja olen hyvin kiinnostunut nähdä, miten meidän Lozano suoriutuu tuolla kärjessä, koska mä en siis tiedä, osaanko mä enää pelata kellään muulla kuin Kylian Mbappella, koska siitä on niin pitkä aika, kun mä olisin pelannut millään muulla kärkihyökkääjällä. Joten tästä tulee mielenkiintoista. Mä nyt ainakin todennäköisesti tuun tällä tiimillä ainakin jonkin aikaa nyt pelailemaan. Ehkä tarpeen tullen päivittelen. Siinä oli paikka. Siinä oli hyvä paikka tehdä. Ja sit se on paitsio. Okei. Siinä nyt oli. En tiedä, oliko se Isco vai oliko se peräti Lozano, jolla oli maalintekopaikka. Joka tapauksessa maalia ei tule ja tilanne pysyy edelleen tasaisena. Bernardo Silva. Oi. Isco, tosta, Isco. Ai, koittaa härskisti länkejä, mutta sieltä se ei kuitenkaan sitten lopulta pallo mene maaliin. Ja jälleen on vastustaja, nyt Chiellini, tee se, do it. Me ei saada päästä Mbappea tai normirolleja tuolta tulemaan, koska vaikka ne nyt on normi kultarare kortteja, niin ne on silti ihan ok. Lozano! Lozanon paikka pistää päivän ensimmäinen maali. Bernardo Silvalta sieltä kulmaa ja siellä lepää. Kuka oli? Oliko se Lozano? Kyllä! Lozano puskee kulmasta. Jos mun olisi pitänyt veikata, että millä tavalla Lozano tulee ensimmäisen uransa Thunder-joukkueessa tai ensimmäisen maalinsa Thunder-joukkueessa tekemään, niin en olisi kyllä uskonut, että tulee kulmasta puskemalla. En sitten millään, koska Lozano, en tiedä millainen pääpelaaja, ainakin ton perusteella ihan hyvä. Ja sieltä meinas vastustaja jo salakavalasti tasoittaa ottelun, kunnes Rolle pääsee puskemaan, mutta me nyt kuitenkaan maaliin ei mennyt, niin se on pääasia. Ja lisää vaan hyökkäystä, kunnon hönkä päälle tonne vastustajan puolustusalueelle. Nyt vähän tyhmä syöttö. Ai, sieltä nyt tulee Chiellini, ota se, siinä on Ronaldo. Ja siellä se on. Ei tää mikään huono vastustaja ole. Vastustaja, jolla on vähän outo tiimi, siellä muutamia ihan ok pelaajia, mutta en voi sanoa, että tässä vaiheessa FIFA on mikään erikoisen hyvä tiimi, mutta pelaaja on ihan, ei siinä mitään moitittavaa, on muutaman läpiajon saanut, ja nyt sitten lopulta Rollella tasoituksen iskee. Meillä on toki tää Lozano, joka pistää nyt Iskolle. Isco, mitä keksii, ei kun se on Bernardo Silva, siinä! Siellä oli Felipe Anderson lähellä tehdä ensimmäisen maalin, mutta lopulta tilanne päättyy paitsioon. Felipe Anderson, oi, hyvä nosto, Tonali, komea maali. Vaikka itse sanonkin, niin tää oli komea maali. Loistava nosto sieltä Felipe Andersonilta. Tonali ei tällaisesta paikasta erehdy. Ja peli on 2-1, jälleen ollaan turvallisesti johdossa, tai turvallisesti vain yhden maalin johtoasema, se ei meille riitä, me tarvitaan lisää, mutta se oli kyllä hieno nosto. Nyt Felipe Anderson, siitä finesse, ja näin. Kahden maalin johtoasema, Felipe Andersonin tandeuran ensimmäinen maali. Ja pari minuutin sisään yksi maali, yksi syöttö Felipelle, joten mitäs tässä ja mitäs vastustaja duunaa?
ei ainakaan mitään kauhean järkevää, pisti pallon suoraan mun maalivahdille. Pistetäänkö tästä vielä 3 maalin johto, eli nyt Lozano, juokse vaan, juokse, sulla on sitä nopeutta, niin kuin näkyy, kyllä sitä on, ja sit tosta, Lozano, se on hyvä torjunta vastustajan maalivahdilta, ja nyt sitä 4. maalia ei ihan vielä ainakaan synny, mutta tätä menoa, kyllä me tää peli hoidetaan, mutta vitsit, se on kyllä hyvä noilla rollilla ja Mbappella, vaikka just nyt ei mitään järkevää saanutkaan aikaan, mutta yleisesti se on ollut kyllä, on ollut näillä kyseisillä pelaajilla vaarallinen. Mites me ollaan, ollaanko me iskonkaan vaarallisia? Tullaan täältä, keskitystä, siinä on Lozano, pusku on vähän onneton. Tässä näemme ihan pikaisesti, no hyvin pikaisesti, mulla oli pallohallinta, me ei mitään vaihtoja nyt tehdä ainakaan vielä. Tosiaan tuli tossa vähän kiire, mun kamerasta loppu akku. Ja tää Pleikan ohjelma lopetti kuvaamisensa, joten tossa tauon aikana mun piti sitten no ensinnäkin akku vaihtaa, ja siinä kesti oma aikansa. Sit piti vaihtaa pistää toi uusi ohjelma kuvaamaan. Ja no, nyt keskitytään peliin. No paljon tekemistä oli sellaista, mikä nyt vähän häiritsi, ja mei noit statseja kauheen. No näytetään sitten pelin päätyttyä, että mitkä statsit sieltä sitten oikein, tai mitkä on ne lopulliset statsit, että eihän me vielä edes tiedä, että kumpi tämän ottelun voittaa. Vahvasti pidän itseäni tässä vaiheessa nyt ennakkosuosikkina, varsinkin kun Bernardo Silva on lähellä saada pallon itselleen. Ai, nyt Mbappe. Ai. Jotenkin nyt vähän laiskasti kyllä puolustaa meidän joukkue. Siis oikeesti, toi oli niinku, ei ollut nyt kauhean terävää toimintaa. Mbappe jotenkin, se kirjaimesti luikerteli tuolta jotenkin ihmeellisesti tuohon läpiajoon. Ja sitten viimeistely oli hyvä, mutta mites meidän Insigne? Tosta Finesse! Se ei maalia saa. Insigne on hyvä, se on nopea, se on taitava, mutta mä en tuolla Insignellä jotenkin vaan saa sitä maalia. Ja se kyllä itseäni vähän harmittaa nyt siitä! Ai, uusi Bernardo! Ei, kun se oli Tonali. Nyt on lähellä. Bernardo Silva, Lozano. Ai, nyt omaan nokkeluuteen kompastuu. Nyt Lozano, ota sala. Ei me Lozanolla ruveta ottaan kiinni, se on hyökkääjä. Ja meillä on täällä puolustajia, jotka kyllä osaavat oman hommansa hoitaa. Nyt Lozano, nyt mieti tarkkaan mitä teet. Tekeekö Lozano maalin tosta? Siellä on kyllä maalivahti paikallaan nyt. Siellä on ollut tänään todella hyvässä vireessä oleva maalivahti. Me oltaisiin voitu helposti tehdä paljon enemmän maaleja, jos viimeistelyn olisi tarvinnut olla laadukkaampaa. Nyt Lozano, tosta! Siihen menkää joku! Menkää, nämä on just niitä paikkoja. Se on paitsio. Nämä on just niitä paikkoja, jos me halutaan se voitto tästä ottelusta ottaa, niin nämä on niitä paikkoja, milloin meidän on pakko tehdä maali. Nyt rauhallisesti, isko, Lozano, nyt Lozano, come on, oltais voitu chipata, oltais voitu tehdä mitä vaan, mut mä ajattelen, että nyt puhdas veto, niin se on siellä. Lozanon toinen maali tähän otteluun ja toinen maali kaiken kaikkiaan mun tiimissä. Ja nyt Bernardolle yksi maali, ei sentään. Nyt taas on Lozano! Oi, Lozanolle hattutemppu. This is the way, come on. Se oli kyllä, mä en ihan tarkkaan itsekään tiedä, minkälaisen piruetin mä oikein Lozanolla äsken tein. Nyt Insigne is insane, mutta ei pääse Ramosista ohi. Jännä toi äskeinen piruetti, mut nyt Rolle. Come on! Se tekee jokaisesta. Jokainen menee, ja sit vielä tolpan kautta. Tää oli nyt toinen maali tänään jo vastustajalle tolpan kautta, ja
sehän ei meitä kyllä naurata millään tavalla. Ronaldon, oliko Rollen toinen maali tähän päivään? Tää on nyt selvästi Rolle ja Lozano kilpailee keskenään siitä, että kumpi tekee tänään enemmän maaleja. Edelleen meillä on se kahden maalin ihan semiturvallinen johtoasema, mutta se kolmen maalin johtoasema, se oli kyllä huomattavasti kivempi ja varmempi ennen kaikkea. Nyt sieltä vastustaja tulee, mutta Chiellini saa katkottua tämän hyökkäyksen oikein, ja sitten on meidän vastahyökkäyksen aika. Isko, lähdetäänkö nyt tuolta pyristelemään, pistään Alfonso Davisille. Nyt vähän jujutetaan, Lozano pääseekö, nopeutta ainakin on, mutta siellä on nyt fiksusti vastustaja pistänyt. Nyt alkaa jännittää, koska 80 minuuttia pelikellossa täyttyy, ja se tarkoittaa sitä, että nyt me ei saada päästää, koska sit se olisi enää yhden maalin johtoasema. Tonne, ai, Insigne oli nyt vähän liiankin innokas menemään eteenpäin, ja näin sieltä, Tonali, ota pallo, come on, nyt, Chiellini ryöstää, 83 minsaa tulee täyteen, ja Lozanolleko neljättä maalia tosta, come on! Boom! Irving Lozano pistää neljännen maalin tähän päivään. Ja olisiko se siinä? Olisiko vastustaja nyt valmis vihdoin ja viimein antamaan sen voiton mulle? Mä en jaksa uskoa, että vastustaja tästä enää nousee. Lozano on ollut kyllä, se on ollut aika hullu pelaaja tässä matsissa. Nyt Insigne, Felipe Anderson, se on paitsi, mä en tiedä, mä painoin X:ää, tai itse asiassa mä painoin kolmioa syöttönäppäintä aikoja sitten jo, mutta sitten, no jostain syystä toi ei saanut syöttöä annettua, ja näin ollen sitten kävi niin, että mitä mä nyt tässä selitän, mun pitäisi nyt keskittyä tähän pelaamiseen, mutta kuitenkin pointti oli se, että kävi niin, että sitä syöttöä ei tullut. No, tehdäänkö yksi maali vielä? Tuosta Bernardo Silva, mitä keksitään? Vähän kankeet nyt käännökset. No nyt oli, mä en jotenkin tiedä, mitä mä oikein duunasin. Hidasta, käsittämättömän hidasta toimintaa. Ei saa päästää. No niin, siihen loppuu peli. 6-3 voitto. Irving Lozanolle 4 maalia. Ei olisi oikein parempaa debyyttiä voinut odottaa. Ensimmäinen matsi. 4 maalia, se oli kyllä huikea suoritus ehdottomasti. Myös Felipe Andersonille ihan kelpo suoritus, oliko 1+1 teho, tai voi olla, että syötti enemmänkin. Vähintään syöttö ja maali, ja meillä 20 vetoa. Siihen nähden oltaisiin voitu enemmänkin maaleja saada aikaan. Pääasia nyt on se, että me tämä matsi voitettiin. Tykkäsin tästä uudesta tiimistä kyllä aika paljon. Ja nyt voitte pistää niitä arvosteluja, että mitä mieltä tästä tiimistä. Onks tää nyt jo ihan ok, koska täällä alkaa olla jo ihan hyviä pelaajia. Ja no, rehellinen mielipide, sen mä haluan kuulla. Antaa tulla. Me nähdään huomenna uuden videon parissa. Nyt se on mun puolesta. Moi!